kiivesi, kun köyttä pitkin poralautaa sini kiivesi, kun Vladimirin sotajoukot häntä vastassa, kun Meri Roksvoiks väitetyt nyt nousi laivasta. Murmaskista löytyi hälle paikka tyrmästä, oli koko iskujoukko tuotu sisäkylmästä. Kuukausiksi heidät omaisistaan teljettiin, jopa Siperiaan karkoitusta täällä pelättiin. Viikkokaudet kului, Sotsin kisat lähestyy. Putinilla alkaa olla lievennyksin syy. 40 tonnia lunnasrahaa heistä vaadittiin, että silmukoita kurkunpäissä vähän löysättiin. Täs lakipykäliä kisaa kuntoon viilattiin, ja armahduksen laki hulikanismiin sorvattiin. Myös Sinisaarelalle rajat Suomen aukaistiin, ja 100 päivän kiiras tuli loppuun saatettiin. Ei lannistanut mieltä naisen tyrmät Itämaan, eikä kylmät aallot jäämeren saa tulta sammumaan. Hän taistelua jatkaa kuollesta puhtaan maan, ja barrikaadeille saa hänet vielä nousemaan.